Suomessa on viimeisen vuosikymmenen aikana nähty räjähdysmäinen internet-meemikulttuurin kasvu, mikä on mullistanut ihmisten tapaa kommunikoida ja jakaa huumoria verkossa. Sosiaalisen median alustoista internetfoorumeihin meemistä on tullut olennainen osa jokapäiväistä digitaalista vuorovaikutusta. Tässä videossa tutkin joitain Suomen suosituimpia meemejä viimeisen 10 vuoden ajalta ja seuraan niiden kehitystä, vaikutusta ja kulttuuri-ilmiöitä, joita ne heijastavat. Yksi varhaisista viralmeemeistä Suomessa oli Dank Dudes of Helsinki-sarja. Tämä meemi sisälsi fotosohopattuja kuvia henkilöistä erilaisissa humoristisissa ja absurdeissa tilanteissa pääkaupunkiseudulla. Näiden meemien absurdisuus ja luovuus kiinnittivät suomalaisen verkkoyhteisön huomion ja merkitsivät käännekohtaa maan meemikulttuurissa. Itse tehty iltapala nousi suosituksi meemiksi, joka esittelee kuvia hauskoista improvisoiduista aterioista. Näissä kuvissa oli usein sekoitus epätavallisia ainesosia ja esityksiä, jotka toimivat humoristisena selostuksena suomalaisesta kulinaarisesta luovuudesta. Meemi tavoitti laajan yleisön ja heijasti yhteisiä kokemuksia tyytyä siihen, mitä on tarjolla. Torilla tavataan on suomalaisten saavutusten juhlimiseen liittyvä tunnuslause erityisesti kansainvälisissä urheilutapahtumissa. Tämä meemi nousi esiin vuoden 2016 nuorten jääkiekon MM-kisoissa, kun Suomi varmisti kultamitalin. Siitä tuli nopeasti kansallisen ylpeyden ja juhlan huuto, joka ulottui urheiluvoittojen lisäksi erilaisiin saavutuksiin. Jorts Helsinki nousi suosioon vuonna 2020 ja se sisältää kuvia farkkusortseja, jortsa, käyttävistä henkilöistä eri puolilla Helsinkiä. Meemi liioitteli humoristisesti tämän muotivalinnan yleisyyttä, pilkaten stereotypiaa suomalaisista, jotka omaksuvat omituisia trendejä. Jorts Helsingin leikkisä sävy resonoi laajasti ja teki siitä merkittävän lisäyksen suomalaiseen meemimaisemaan. Meemit ovat jättäneet pysyvän vaikutuksen suomalaiseen yhteiskuntaan. Ne toimivat kulttuuri-ilmaisun muotona ja muokkaavat ihmisten tapaa kommunikoida ja pitää yhteyttä verkossa. Meemit ovat ylittäneet digitaalisen ulottuvuuden ja vaikuttavat populaarikulttuuriin, mediaan ja jopa markkinointiin. Näihin meemeihin upotettu huumori heijastelee usein suomalaisen kulttuurin ainutlaatuisia piirteitä, mikä edistää yhteisöllisyyden tunnetta ja yhteistä identiteettiä internetin käyttäjien keskuudessa.